Hänellä on erinomainen vauhti. Kiinnittäkää myös siihen huomiota. Ja tässä tullaan. Loistava! Aivan mahtavaa. Hän taktisesti ei tehnyt sitä tähän päätyyn harjoittelessaan alkuverryttelyssä, vaan teki sen tuonne toiseen päätyyn. Se oli hyvin viisasta. Erinomainen alku. Ja sitten tullaan toiseen hyppyosioon. Se on kolmoisritti. Se on siinä. Katsokaa, mikä vauhti hyppypiruetissa ja tuo matala asento, jossa hän kykenee kaikkiin näihin variaatioihin. Se on tasoa 4. Ja sitten tuo kolmas hyppyelementti on kaksoisaksel. Se on vain yksöis. Hyvin tyypillinen on tuo pieni herpaantuminen näin kovassa paikassa. Aivan turha virhe. Nyt hän ei malttanut pitää tuota viimeistä liukukaariasentoaan riittävän kauan, mutta hänen parasta osaamistaan on tässä askelsarja. Katsokaa vauhtia. Pirueteissa aivan omaa luokkaansa tähän asti nähtyihin verrattuna. Todella upeat piruetit. Näin Laura Lepistö, espoolainen, avaa kisat Suomen naisten osalta. Näette tuuletukset. Hän on itse varmasti helpottunut ja iloinen, onnellinenkin, näin voisin kuvitella. Aivan loistava alku, kolmois yhdistelmä. Tästä lähdetään. Espanjalaistunnelmiin. Viime vuoden EM pronssinainen ja myös hänellä on loistava vauhti ja liuku. Ei kyllä kalpene vertailussa. Näin. Kaksoisaksel tuohon alkuun. Kaksoistulppi tänään. Hänen päässään on jo tuo seuraava elementti, se on kolmoisluts. Sen pitää nyt mennä. Ei. Hieman löysä tuo edeltävä kaari. Paino jää eteen ja hän ei saa painoaan tuolta piikin yli siihen ilmalentoasentoon. Harmin paikka. Mutta peli ei ole vielä pelattu. Lauran parhaista kieli hieman tuollaisesta jännittyneestä tilanteesta, mutta hyvinhän siitä suoriutuu. Nyt hän
matta pitää tuon liukusarjan asennon tuon vaaditun 3 sekuntia. Kyllä. Hyvä niin. Ja sitten toinen ritti. Se on helppo ja siihen hän yhdistää huupin. Hyvä. Toinen kaksois aksel kevyesti ja tyylikkäät nämä siirtymät, huomatkaa, seuraavaan elementtiin. Täydellisesti hallittu koreografia. Ja siihen yhdistelmä perään hienoa. Hyvin Laura kokosi itseensä tuon ainoan missin lutsin jälkeen. Loppuun saakka tempo säilyy ja esittämisen intensiteetti ei häviä. Tarvitsee sellaiset 110 pinnaa tästä ja ne tulevat, mutta ne eivät aivan. Katsotaanpa nyt, katsotaanpa. Tuo kyllä, hän menee kärkeen. Hän menee sittenkin kärkeen. Hän ohittaa Karoliina Kosterin. Hetken jo näytti siltä, että ei riitä, mutta riittää. Riittää 110 pinnaa vapaa-ohjelmasta riittää. Ja Lepistö menee 2 pisteellä ohi Karoliina Kosterin huolimatta tuosta lutsin uupumisesta. Olipa huikeat pisteet. Vuoden 2009 naisten Euroopan mestari Laura Lepistö, Suomi.